osayleisö, minä olen Anna Matveev Haapaniemi, Tapion Vuoron tuottaja ja varajohtaja. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi Tapiolan Vuoron 60-vuotisjuhlakonserttiin tänne Tapiolan saliin. Tapiolan Vuoro perustettiin vuonna 1963. Tapiolan yhteiskoulun yhteyteen, ja siitä lähtien kuorolaulu on raikunut Tapiolassa satojen lasten toimesta. Nykyään Tapiolan kuorossa laulaa noin 50 laulajaa, parhaimmillaan ollaan oltu noin 70. Tänään kuulette ensimmäisellä puoliskolla uudempaa a cappella musiikkia, kuorolle sävellettyä, kuoron sävellyskilpailuihin sävellettyä musiikkia. Ja toisella puoliskolla sitten perinteisempää musiikkia, myöskin vuorolla sävellettyä kylläkin, Rautavaaraa, Tesmania. Pidemmittä puheitta toivotan lavalle tervetulleeksi Tapiola Kuoro ja Pasi Hyömi. Olkaa hyvä. Thank you.
jotta taidemusiikki olisi muutakin kuin marginaali-ilmiö. Nykyisten taidemusiikin tekijöiden ja harrastajien pitäisi jo nyt kasvattaa nuorisossa itselleen laaja seuraajajoukko, joka pitäisi korkeakulttuuria luontevana osana omaa sivistysharrastustaan. Tähän tarvitaan valtavaa sijoittamista. Se ei suju popularisoimalla klassikkoja eikä rokkaamalla Mozartia. Näin lausui Rondo-lehdessä vuonna 2007 suomalaisten rakastama viihdetaiteilija M.A. Nurminen. Tämä on Tapiolan kuoron tehtävä tänään, huomenna, ja koen sen olleen yksi Erkki Pohjolan tärkeimmistä taka-ajatuksista jo 60 vuotta sitten. Miksi muuten Pale olisi valinnut tehdä yhteistyötä juuri elävien ja kansainvälisesti tunnettujen klassisen musiikin säveltäjien, Eivin Rautavaaran, Aulis Sallisen, Olli Kortekankaan ja monen muun huippu kansainvälisen ammattilaisen kanssa? Itse pienenä Espoon musiikkiopiston pianistina ja viulistina sekä Tapiolan kuoron laulajana pidin itsestään selvänä, että työskentelemme oikeiden säveltäjien kanssa ja esitämme meille tehtyä nykymusiikkia. Niinpä olenkin siitä lähtien arvostanut kuoromusiikkia aivan samalla tasolla kuin mitä tahansa taidemusiikkia ja useasti hieman jopa instrumentaalimusiikkia korkeammalle. Mikä toinen taidemuoto yhdistää runojen moniselitteisyyden ja syvällisetkin ajatukset ihmisääni toteutettuihin harmonioihin? Se on loputtoman kiehtova, inhimillinen ja keinovaroiton värikäs maailma, jonka jokainen kuulija ja esittäjä saa vapaasti kokea aivan omalla tavallaan. Tällä konsertin alkupuolella esitämme yhtä pientä poikkeusta lukuun ottamatta vain 5 vuoden sisällä säveltyä musiikkia. Ensimmäiset 5 kappaletta ovat Tapiolan kuoron 2 kansainvälisessä sävellyskilpailussa palkittuja teoksia. Niiden jälkeen uponumme pimeyteen ja maaperään. Naispurlikon sävellyskilpailun voittajateoksella We Grow Accustomed to the Dark ja filippiiniläisellä kuorohitillä Gatas. Sekä meille 2 aivan uunituorella teoksella Finn Shieldsin ja Olli Kortekankaan kantaesityksillä. Toisella puoliajalla palaamme sitten kuoron nostalgisiin alkuaikoihin ja viemme Eivin Rautavaaran Tapiolan kuorolle 1970-luvulla säveltämän ainutlaatuisen kuoro-oopperan Marjatta Matalaneinin Kauas avaruuteen. Haluankin toivottaa teille kaikille lapsille ominaista, ennakkoluulotonta ja mielikuvarikasta juhlailtaa aina lapsikuorotaiteen parissa.
50%. Merely acceptable to you, but those numbers do not include tipping points. Most people lose. Additional warning heeded by toxic air pollution.
Thank you.
Tarina laskeutuu vuoriltasi kulkee yli meren ja Euroopan, kulkee Suomeen, kulkee metsiin. Tarina tulee kaukaa ja matkalla sen muuttuu. Se kaukan kotona kasvoi. Korean ison kotona.
niin päättyy vanha tarina, joka tuli niin kaukaa Suomeen. Kiitoksia arvoisa yleisö, että saavuitte juhlistamaan meidän kanssamme 60 täyttä vuotta toimintaa, joka ainakin itseäni on jättänyt aivan pysyvän lopullisen jäljen. Toivottavasti tämä instituutio ja tämä instrumentti säilyy toiset 60 vuotta tuomassa suomalaista nuorta ihmistä taidemusiikin pariin ja sitä kautta me saamme parempia suomalaisia. Kaksi viimeistä kappaletta menevät sitten sinne
nostalgiaosastolle ihan puhtaasti, ilman avaruutta. Vesi pääsi lumen alle ja sen jälkeen jonnekin sinne vielä kaukaisimmille juurille, missä ehkä Ilja Tapilan vuoro